Pärnu kisoihin. Ja tässä yhteydessä voisi tämän brändin hyödyntämisen nyt heittää myöskin meidän poliittisen heikkouden tähän rinnalle, eli Visit Finlandin toiminta, jolle nyt on onneksi tulossa lisää rahaa, niin me kyllä vaadimme, että puolet tästä rahoista käytetään Lapin matkailun markkinointiin. Nythän se on ihan olematon summa, siellä on saariston purjehtimista ja kaikenlaista säläilyä, niin oikeasti mitään kansallista merkitystä. Tämä on meiltä ihan armotonta kritiikkiä, myöskin vaatimus Visit Finlandin suuntaan, että Lapin matkailu täytyy tämän kansallisen. Täällä tätä pystytään hoitamaan ja pääkaupunkiseudulla pystytään hoitamaan. Muualla se on, mikä tästä taloudesta näkyy, ja kannattaa niin miettiä, mihin rahoja paljon.